Mun isä sanoi mulle kauan sitten, että arvokkainta, mitä me ihmiset voidaan toisillemme antaa, on aika, koska se on rajallista. Suomirokkari Juise Leskinen kuvasi pyyntöä tulla kohdatuksi näin. Katu täyttyy askelista, elämä on kuolemista, pane käsi käteen, ollaan hiljaa. Ihmisen elämän suuri kysymys on varmaankin se, että antaako kukaan mulle aikaa, tulenko nähdyksi ja kuulluksi. Rakastaako mua kukaan sellaisena kuin olen? 10 vuotta pappina ja oman elämän moninaiset käänteet on opettaneet mulle sen, että maailmassa on liian vähän kohtaamista. Ja siksi mä oon iloinen, että mut on lähetetty Jeesuksen asialle kuuntelemisen tehtävään. Juna-asemille, baareihin, ostareille ja leikkipuistoihin. Mä oon Anni Paukkala-Toivonen. Mulla on tästä asti aikaa sydän vasta puolillaan. Tuu tänne, niin jutellaan ja kohdataan.